No niin, on sinne saatana. Peli näkyy. Niin, tää piti päivittää tonne uuteen. Sitten katsotaan, saaks peli ladattua sen. Ajaa, että peli nyt vuorostaa jumi, kun mä muutin sen administratorin pois. Vittu näitä ongelmalapsia. Yes! Peli toimii. Striimi. Toimiiko striimi? Liikkuu kuva. Vittu, sehän näyttäis toimiva. Missä mä oon? Missä mä siis saan? En mä tiedä, mutta nyt näkee ainakin, että toimiks tää peli. Näyttäis toimiva yhtä hyvin kuin itse koneella. Vähän tökkii. Nyt tää onkin kyllä aika raskas peli. Joo, mun koneelle. Katsotaan saa. Niin siinä on poliisit just. Ei voi pölliä autoa nyt poliisin nähdä. Menikö jarru pohjaa? Oho. Oi, sekoileeko sun autos? Hei hei! Sitten katsotaan, että se ei näe, kun mä otan tänne. Ai, se näki. No, sano se. No niin, katsotaan. Toimiiko striimi vielä nopeassa liikkeessä, jos mä osaan ajaa. No. Se siitä ajamisesta. Mä en sit kerran myös kattoo toimissa. Näköjään ei oo viivettä niin paljon. Annetaan sit taas mä ihan... Eiku, tästä. Noin. No, toimii tääkin. Sitä onkin suoralle. Suoralle. No niin, nyt katsotaan. Vähän. Vähän tökkiin. Ei tarpeeks. Okei, niin tääkin peli on pelikunnas. Oho. Nice. Yeah, it doesn't look so bad. Okei. Okay. Tämä on hyvä uutinen. Sitten kokeillaan vielä GTA. Sitä ei tietysti ole täällä.
Ani voisi teardowniin kokeilla. Missä se GTA nyt on? Tossa. Play. Ja... Story mode ensin. Mennään mihinkään randomi tota online. Randomiakaan, koska me voi pelaa yksin. Ja updating launcher, of course. Mut se ei kauan kestänyt. Connecting to Rockstar Game Service. Aina nää launcherit pitää connectaa ja asentaa ja päivittää. Ja sitten vasta se itse peli. Taukes peli. Jes, se tulee läpi. Hyvä. Hienoa. Hienoa. Ja nyt jos tää peli toimii. Mä menen S-Markettiin ja ostan kakun. Mä ostan kakun ja syön sitä koko loppu yön. Jaa. Ai niin, tästä tulee varmaan miljoona uutista. Oletko saanut tätä ja ostako tätä ja menekö tonne ja nyt voit tehdä sitä ja tätä ja... Joo. Coming December. Eiku niin, December, ei September. December. Eli tossa noin... No, en nyt nää päivää. Hyvää päivää. Ah niin, tääkin piti vaihtaa. No, nyt en jaksa. Nyt en jaksa vaihtaa peliä. Sen näkee suoraan tästä nyt. Jumala, tääkin uhkaa toimii. Mistäs mä saan kaaran? Tuolla on joku kaara. Toimiiks tää mukaan? Huhhuh. No mitä? Ai tässä on eri näppäillä, niin tietysti. Jaha. Vittu, mistä tuon radion saa kiinni? Vittu. Jeesus, se oli ihan copyrightin tästä. City is safe, yeah. Tähän toimii. Herra Jumala. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. What the hell? Eli kaikki oli siitä kiinni, että... No. Tää prosessori ei jaksanut nauhoittaa. Nyt kun näytöohjaan nauhoittaa, niin kaikki toimii hyvin. Wow. Okei. Exit. Yes. Okei.
That was the testing, and it's proven now every game works. And that's great news. And I will start. I take a speaking lessons. Nope. I start playing games again. Don't know when. And people have been asking for the My Summer Car. So I will probably finish that game next. But we will see what happens. What game, what day, I'm not sure. But what I am sure is the time of the day I start is 10 p.m. on my time. And you can see on the on my channel page there is the schedule. You can see there in your own time which time I will be streaming. So if I stream, I will start at that day, that time. So that's it for now. Thanks for suffering with me, and see you next time.